On rakkauden joulu, tuo lämmin on. On ystävä mieli, tuo rakkauden, kun joulu, joulu on meillä. On lämmin joulu, tuo rakkauden, on sydän tuo lämpö, rakkauden, taas joulu, joulu on meillä. On hanget korkeat nietokset, taas joulu, joulu on meillä. On lämmin sydän tuo talve ihme maa, kun rakkauden on tuo rakkauden, kun joulu, joulu on meillä. On lämmin tuo kuusi kultainen, lämmin tuo taika rakkauden, kun joulu, joulu on meillä. Hiljaa hyppi lumi hiutaleen, taa rakkauden on lasten tuo rakkaus on lämmin sydän kultainen. Taas joulu lämmin sydän on, on lämpö rakkauden. On lämmin sydän tuo, on lämmin tuo rakkaus. Taas lämmin tuo kodin kultainen, taas joulu, joulu on. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki, eipä taakkaa paina selkä, käypä tänne, emme pelkää. Oothan meille korvanuttu, kuppalakki korvanuttu, täällä on myöskin tietyt lapset, sirkasirkeet lapset. Petteri punakuono oli poru nimeltään, ollut teiloiste huono, Petteri menenämpää. Haukkuvat toiset illoin, majakaksi pilkaten, tuosta vain saikin silloin joulupukkiaateen. Aatto iltaa pitkä on, taivaan valoton, Petteri voi nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti joulupukkia kerkiskoin, tuosta vain saikin silloin joulupukkiaateen. Joulupukkiaateen. Lami Christmas, loving you. Lami Christmas, showing you. Lami Christmas, Lami Christmas, Lami Christmas, Lami you. I love you Christmas, showing you. I love you Christmas, love me. Kultaisia aikoja. Laamiin.